Oikein hyvää iltapäivää kaikki ja tervetuloa jo tähän perinteiseen Suomen kulttuurirahaston tammikuun haun apuraha-webinaariin. Mun nimi on Mika Virkkala, mä tuun kulttuurirahaston maakuntarahasto tiimistä ja mulla on ilo avata tämä tilaisuus. Sää täällä etelässä ainakin näyttää olevan hieman sumuinen, mutta niin mä toivon, että tämän jälkeen sumu ainakin apuraha-asioiden ääreltä on hälvennyt tämän tunnin session jälkeen. Ja mä annankin tästä eteenpäin tämän tilaisuuden vetämisen sitten Päivikille ja muille työkavereilleni tästä maakuntarahastoyksiköstä eri puolilta Suomea. Tervetuloa ja olkaa hyvä. Tervehdys kaikille myös minunkin puolestani ja minun nimeni on tosiaan Päivikki Eskelinen-Rönkä. Tuossa katselin, että 490 meitä on jo linjoilla. Aivan mahtavaa määrä. Varmasti tässä pikkuhiljaa nousee koko ajan. Ennen kuin aloitetaan nyt tämä meidän varsinainen osuus, niin olisi kyllä hurjan mukava tietää teistä siellä aaltojen toisessa päässä, että ketä te olette ja ennen kaikkea minkälaisista asioista olette kiinnostuneita. Heittäisitkö Anna näkyville se meidän pienen kyselyn? Valitkaa tuosta kyselystä ne, mistä olette eniten kiinnostuneita nyt sitten tietämään tässä meidän apuraha-infossa. Ja se, että on kiinnostavaa myöskin tietää, että mistä päin Suomea osallistutte tänne meidän infoon. Tässä kun laitatte niitä merkintöjä, niin tiedoksi sitten, että jos jostain syystä ette pysty olemaan mukana koko tätä infoa, tai sitten haluatte tarkistaa jonkun asian, että mitä se asiantuntija sanokaan, niin tämä tulee tänne tallenne meidän sinne YouTube-videoon, ja voitte siellä katsoa sitä ihan tämän koko hakuajan. Tämä hakuinfo järjestetään myös englanniksi huomenna tähän samaan aikaan kello 15. Ja sekin tallenne tulee tuonne YouTubeen sitten katsottavaksi. Miltäs näyttää, Anna, tilanne? Taiteen apurahaa kiinnostaa 60%, semmoinen 2/3 kiinnostunut siitä. Tieteen on noin 1/3 ja Etelä-Suomen alueelta on eniten, mutta varmasti tulee tasaisesti vielä lisää. Mahtavaa! Pystymme sitten poimimaan esimerkiksi juuri näitä kysymyksiä, jotka teitä kiinnostaa eniten. Toi Q&A-osio on siellä avoinna. Käytämme sitä näiden kysymysvastausosioihin sitten, että sitä chattia älkää käyttäkö. Se ei ole tätä osiota varten. Niin kuin tuossa Mika alussa sanoi, niin meillä on kulttuurirahaston vuoden kierrossa on 4 hakuaikaa. Ja käytännössä meillä alkaa tuosta lokakuusta, että lokakuu, tammikuu, maaliskuu ja elokuu. Ja nyt oikeastaan lokakuu ja tammikuu on näitä suurimpia hakuja. Ja tammikuussahan meillä on nämä maakuntarahaston apurahat on haettavana. Tänä vuonna meillä on 16 rahastoa, jotka ovat jakovuorossa. Uusimaa jakaa nyt sitten ensi vuonna seuraavan kerran. Tämä on olemassa pieni poikkeus, ja kohta kerron, että mikä poikkeus tähän Uudenmaan osalta on. Meitä on täällä nyt sitten, niin kuin on sanottu, niin aika lailla ympäri Suomea asiantuntijoita, ja oikeastaan haluaisin vähän esitellä, ketä meitä täällä on. Meillä on pohjoista ulottuvuutta, Susanna Jänkälä, heilautatko kättä? Ja Päijät-Hämeen puolelta on Arto Ristola. Sitten meillä on Kymenlaakso ja Uuttamaata edustaa Päivi Venäläinen. Satakunnasta on Risto Kupari. Ja sitten minä olen tuolta Savo-Karjala-akselilta. Meidän sit viestinnästä meillä on mukana tämä Anna Bui, ja hän on sitten meidän tämmöinen korkein koneen käyttäjä. Siellä Q&A-osastolla niin teidän kysymyksiin vastaa tosi pätevä porukka. Myöskin tulee eri puolilta maakuntaa, ja onpa meillä sitten keskusrahaston edustajankin siellä mukana. Anniina Maijalahti-Pinaku, heilautatko kättä? Anu Toivonen. Ja sanoko vielä nämä maakunnat? Anu on Uusimaa ja Varsinais-Suomi. Anniina Uusimaa ja Varsinais-Suomi. Anu on Etelä-Karjala, Etelä-Savo, Kymenlaaksosta. Mika on Keski-Pohjanmaa. Laura Ojanperä, Etelä-Pohjanmaa, Keski-Suomi. Laura oli
Ja sitten on Pia Julkunen, Kainuu, Lappi ja Pohjois-Savo, Kati Vastamäki, Pirkanmaa ja Sari Ilomäki on sitten meidän valtakunnallinen ulottuvuus myöskin. Ja tosiaan muistattehan, että käytettiin sitä Q&A-osiota, chatti ei ole käytössä. Kysymykset näkyy vain teille itsellenne, ei muille. Samaten vastaukset tulee teille itsellenne. Ja meillä on sitten semmoinen tarkkasilmäinen seuraaja, joka katselee sieltä kysymysvirrasta, että jos siellä on joku semmoinen kysymys, jolla on niin kuin yleisempi arvo, että sitä monet kysyy sitä samaa asiaa, niin se poimitaan sitten meille tänne ihan ääneen vastattavaksi. Jaahas, Q&A-tiimi voi poistua sitten sinne vastaamaan kysymyksiin. Sinne varmaan on, jo sinne on tullutkin, hienoa. Ja katsotaanpas vähän sitä ohjelmaa. Laitatko Anna näkyville, miten edetään? Mites, näkyykö muille? Mulla on tällä hetkellä musta näyttö. Jahas, teknisiä pulmia. No niin. Eikö näy? Näkyykö tämä? No nyt näkyy, kiitos Noniin, Anna. hyvä. Tämä on aina raikasta, kun tulee tämmöisiä pieniä teknisiä haasteita tähän alkuun. Mukavasti laukaisee tämmöistä esiintymisjännitystä. Mutta joo, siis meidän ohjelma nyt alkaa sillä tavalla, että minä otan ensimmäisenä tämän tiedetutuksi apurahan esittelyn itsekkäästi itselleni. Ja sen jälkeen lähdetään katsomaan, että kuka voi hakea, millaista apurahaa voi hakea. Katsotaan vähän noita liitteistä ja lausunnoista. Se on hyvin usein esitetty kysymys. Samaten hakemusten arvioinnista. Ja sitten lopussa puhutaan vähän näistä keskeisistä uudistuksista ja muutoksista, mitä meillä on. Ja näihin me arvioidaan, että suurin piirtein tähän pakettiin menee semmoinen puoli tuntia, 35 minuuttia. Ja sen jälkeen lähdetään ihan vastaamaan teidän kysymyksiin. Ja Anna, tiede tutuksi. Meillähän on tammikuussa nyt sitten ensimmäistä kertaa haussa 1 000 000 euron apuraha tiedetutuksi hankkeisiin. Ja tässä on nyt se pieni poikkeus Uudenmaan osalta. Uudenmaan rahat eivät ole jaossa tänä vuonna, niin kuin nähdään tähän yleiseen hakuun, mutta Uudenmaan alueelta voi hakea vapaasti apurahaa tähän tiedetutuksi hankkeisiin. Tämä tiedetutuksi hanke, niin kun valitsette sieltä järjestelmästä tiedetutuksi hanketta, niin älkää valitko teidän maakuntarahastoa, vaan valitkaa sieltä pudotusvalikosta nimenomaan tämä tiedetutuksi haku. Sitten vielä semmoinen sana, että jos pohditte, olette esimerkiksi täyttämässä ja toteatte, että tämä ei välttämättä tämä tiedetutuksi sovikaan teidän tähän hakuun tai teidän hankkeeseen, niin te voitte vapaasti siirtyä sitten sinne omaan maakuntaan hakemaan sitä tavanomaisena apurahana. Mutta tiedetutuksi, mikä tämän tavoitteena on, niin tämä tavoite on nimenomaan saada näitä lapsia ja nuoria kiinnostumaan tieteestä. Tiedetutuksi hankkeet pyritään saamaan laajalle ympäri Suomea sillä tavalla, että tämä tieteeseen tutustuminen ei ole riippuvainen siitä, missä lapsi ja nuori asuu. Ja se on tosiaan sitten ihan kaikkialla Suomessa haussa. Ja vaihdatko diaa? Kohderyhmä on peruskouluikäiset lapset ja nuoret. Ja kyllä me tästä pidetään kiinni, että tämä oli se, että suurin piirtein se peruskouluikä olisi se kohderyhmä. Ja usein tulee kysymys siitä, että mikä tämä tieteenalaesittely on ja miten se pitää tehdä, niin tiedetutuksi hankkeessa toivomme, että mahdollisimman yleistajuisesti esitellään näissä hankkeissa eri tieteenaloja lapsille ja nuorille. Nimenomaan sillä tavalla, että se sopii heidän omalle ikäkaudelleen tämä esittelytapa. Ja tosi tärkeänä pidämme sitä, että nämä lapset ja nuoret tapaa aidosti näitä tutkijoita, heillä on tutkijakontakti, samaten, että he mahdollisesti pääsisivät vierailemaan nimenomaan nyt näihin tutkimusympäristöihin, on ne sitten yliopistossa tai jossain muussa tutkimuslaitoksessa. Tämä apurahan suuruus pienin suuruus on 30 000 ja suurin on 100 000. Ja tämä hanke voi kestää 1–4 vuotta. Hakukelpoisia ovat ainoastaan rekisteröidyt yhteisöt. Eli tiedetutuksi hankkeeseen ei voi hakea henkilöhakijat, eivät
työryhmät. Ja mitä me kannustetaan sitten on tämä ylimaakunnallinen yhteistyö. Tietysti oma maakunnan sellaiset alueet, joilta voi olla pitkä matka lähempää tutkimuslaitokseen, niin soveltuu sellaisille alueille, mutta myöskin useamman maakunnan alueelle voi levittää näitä hankkeita, ja se on oikein hieno juttu. Tässäpä tämä tiede tutuksi lyhyesti. Jos teillä on tätä kohti kysymyksiä, niin kysytkää ihan vapaasti siellä Q&A-osiolla, ja sitten jos tulee siellä ihan ääneen vastattavaksi, poimitaan myöskin nekin. Sitten Risto. Kuka on hakukelpoinen? Joo, mennään aiheeseen, kuka voi hakea apurahaa. Ja meiltähän tietysti voi hakea kuka vaan suomalainen tai Suomessa asuva henkilö tai yhteisö apurahaa, tai sitten jos sillä, mitä tekee hankkeella tai asialla, on joku yhteys Suomeen tai suomalaiseen kulttuuriin. Minusta tuntuu, että aika on yleinen kysymys, mikä meille tulee aina hakuaikana, että jos olen tekemässä taidetta ja olen jossakin päin maailmaa residenssissä, niin voinko hakea apurahaa, tai olen tekemässä tiedettä, väitöskirjaa jossakin yliopistossa jossain muualla. En asu Suomessa siihen aikaan tai en ole siihen aikaan Suomessa, niin miten sen asian kanssa käy. Mutta kyllä jos se yhteys Suomeen löytyy, niin ilman muuta hakemuksen kannattaa meille laittaa tulemaan. Eli joku yhteys Suomeen pitää olla. Henkilö tai yhteisö voi olla meillä hakemassa tai työryhmä, eli oikeastaan nämä 3 muotoa meillä on. Yksittäiset henkilöt voi hakea meiltä työskentely- ja kuluapurahoja, ja työryhmät samoin työskentely- ja kuluapurahoja, mutta sitten rekisteröidyt yhteisöt voivat hakea oikeastaan vaan meiltä sitten kuluapurahoja. Sellainen pieni poikkeus vielä hakijoissa on, että jos hakija on alle 15-vuotias, niin sen henkilön huoltajan pitäisi tehdä sen lapsen nimellä se hakemus, eli että me tiedetään vähän, että vanhemmatkin tietää tai huoltajat tietää, että tällaista hakemusta ollaan tekemässä. Yksi rajoittava tekijä on tietysti myös se, että sen verran pitäisi hakemusta tehdessä osata suomen tai englannin kieltä, että se hakemuksen pystyy kirjoittamaan jommalla kummalla kielellä. Ja mielellään tietysti me otetaan vastaan suomenkielisiä hakemuksia, mutta varsinkin jos projekti on sellainen, jossa on mukana muita kieltä puhuvia tai sitten se ylipäätään se työskentelykieli on englanniksi, niin sen voi kirjoittaa toki myös se hakemuksen englanniksi, mutta siinäkin tapauksessa se apuraha-aihe nyt tulisi vähintäänkin kääntää sitten suomeksi, mutta suomen ja englannin kielen taitoa tarvitaan myös siihen hakemiseen kaiken kaikkiaan. No, me ei tietenkään haluta lähteä tukemaan sellaista toimintaa, joka olisi muuten julkisrahoitteista, saisi verovaroista tai muualta rahoituksen. Eli sellainen pieni este tavallaan hakemuksessa on, että jos on tällainen julkisrahoitteinen rekisteröity yhteisö, niin se ei voi ainakaan perustoimintaansa hakea. Sitten pitää aika hyvin määritellä ja kertoa, että on kyse jostakin erillisestä hankkeesta, joka ei liity varsinaisesti siihen perusrahoitustoimintaan ja siihen, mitä tällainen rekisteröity yhteisö muuten tekee. Sitten ehkä tälle vuodelle sellainen pieni tarkennus on se, että huomatkaa, että kun yksittäisinä henkilöinä haette apurahaa, niin pystytte jättämään vain ja ainoastaan yhden hakemuksen sinne sisään yksittäisenä henkilönä, mutta jos te olette mukana jossain työryhmässä, ettekä itse ole siinä vastuussa, siinä vastuullisena hakijana siinä työryhmässä, niin sitten toki voitte olla osa työryhmää ja hakea itsenäisesti henkilökohtaista apurahaa, eli tällainen pieni muutos ehkä edellisvuosiin. Mutta tässä ehkä lyhyesti tämä, kuka voi hakea. Kiitos Risto. Minkälaista apurahaa voi hakea? Päivi on luvannut kertoa. Kiitos Päivikki. Joo, tosiaan, minkälaista apurahaa voi hakea? Ja Risto jo tuossa omassa puheenvuorossa vähän viittasi tähän, eli meillä on 2 näitä tavanomaista apurahamuotoa, eli työskentelyapuraha, joka on tarkoitettu kattamaan niitä elinkustannuksia, kun tekee tiedettä tai taidetta. Usein se on kestoltaan 1 vuoden mittainen, eli 12 kuukautta, ja tohtorin tutkintoon ja taiteilijoille se on tuo 32 000 euroa, mutta sitten jos on tohtorin väitöksen jo tehnyt, niin se on tuo 36 000 euroa se vuoden apuraha.
Ja apuraha on tietyin ehdoin verovapaata. Tämä tietyin ehdoin tarkoittaa sitä, että esimerkiksi taiteilijoille verohallinto määrittelee tällaisen vuositulorajan, eli sitten se riippuu siitä, jos apurahan saajalla on muita tuloja, että onko vielä tämä apuraha sitten verovapaata. Ja jos tämä työskentely kestää 4 kuukautta tai enemmän, niin silloin täytyy maksaa nämä lakisääteiset vakuutusmaksut ja se sitten toimii tuolta Melan kautta. Ja jos sitten niin hyvä tuuri ja onni käy, että saa sitten tämän apurahan, niin siinä sitten myöntökirjeen mukana tulee ohjeita tästä Mela-vakuutusmaksuista. Vaihdan vaan Anna seuraavaan diaan. Ja tämän työskentelyapurahan lisäksi meillä on tällainen kuluapuraha. Ja niin kuin tuossa Risto jo sanoi omassa puheenvuorossa, niin työryhmät ja yksityiset henkilöt voivat hakea työskentelyapurahaa ja kuluapurahaa tai kuluapurahaa, eli molempia samalla hakemuksella tai sitten vain toista. Mutta sen sijaan nämä rekisteröidyt yhdistykset, niin ne hakevat vain pelkästään tätä kuluapurahaa. Ja ootapas Anna vielä pieni hetki. Joo, eli tämä kuluapuraha siinä työskentelyapurahan ohessa, niin se on tarkoitettu siihen, että siihen työskentelyapurahan sisään on leivottu noin 15% niitä sellaisia tavanomaisia kuluja, mitä siitä tieteelliseen tai taiteelliseen työskentelyyn sen oman arkisen elämän ohella tulee, mutta jos siinä on joku erityinen kulu, joku erityinen matka, työväline, materiaali tai tarvitsee aputyövoimaa tai erityisiä tilavuokria, niin silloin voi hakea sitä kuluapurahaa siihen työskentelyapurahan lisäksi. Ja näistä kuluapurahoista tulee kirjata tällainen erillinen ja liittää siihen hakemukseen tulo- ja menoarvio. Sitten jos hakee monivuotisia apurahoja, niin silloin sitten siihen itse lomakkeeseen kirjataan vain sen ensimmäisen vuoden menot. Mutta sitten liitteessä tulee olla kirjattuna ja esillä, että useiden kaikkien vuosien, jolle sitä apurahaa hakee, niin niiden tulo- ja menoarvio. Ja samalle hakemukselle, kuten sanottu, niin tulee sitten, jos hakee sekä työskentely- että kuluosuutta, niin ne tehdään sille samalle hakemukselle. Ja viimeisen asian sanoinkin, eli rekisteröidyt yhdistykset voivat hakea vain kuluapurahaa, eli jos siellä on työskentelyyn kuluja, niin ne sitten maksetaan palkka tai palkkioina tai ostopalveluina, eli silloin ne on kuluja sille hakijalle. Ja nyt voidaan mennä seuraavaan diaan, jossa vähän sitten avaan lisää ja seuraavassa diassa myös näitä työskentelyapurahoja. Eli tosiaan niin kuin tuossa sanoin, niin yleensä sitten tuolle 1 vuodelle ja myös lähtökohtaisesti niin kuin 100%, mutta sitä on sitten mahdollista, jos ilmaantuukin esimerkiksi joku työmahdollisuus, niin sitä voi myös muuttaa ja jopa hakea niin tällaisilla niin kuin osa-aikaisina. Ja tässä on nämä osa-aikaisuuskategoriat, eli 75%, 50% tai 25%. Voi hakea sitä työskentelyapurahaa, ja se ei tarkoita sitä, että jos sulle on myönnetty vaikka 1 vuoden apuraha 100% ja sä muutat sen 75%, että sulta pienenisi se apuraha, vaan sitten se apurahan käyttöaika pidentyy, eli määrä pysyy sitten samana. Ja sitten tuossa 100% alla, kun on mainittu tuo 0-24, niin se tarkoittaa tällaista laskennallista osuutta, eli jos sä työskentelet 100% apurahalla, niin sä voit niin laskennallisesti 24% vielä sen päälle sitten tehdä töitä. Sitten voidaan mennä eteenpäin. Ja näistä monivuotisista apurahoista, eli henkilöt ja työryhmät voi hakea monivuotista apurahaa tieteelliseen ja taiteelliseen työskentelyyn, ja sen kesto on 24, 36 tai 48 kuukautta. Eli 48 kuukautta maksimissaan voi hakea monivuotista. Ja sitten vaikka on hakenut monivuotista, niin myöntö voi olla lyhyemmälle ajalle. Ja tuolla lokakuun haussa, sen verran viittaa lokakuun hakuun, jos se on monelle hakijallekin saattaa olla tuttu, niin siellä niitä jatkohakemuksia sitten sitä mukaan, kun on sen käyttänyt apurahan, niin lähetetään, mutta täällä tammikuun haussa maakuntarahastoista, kun hakee monivuotista ja jos on myönnetty se monivuotinen, niin siinäkin tapauksessa niin seuraavana vuonna hakee tässä tammikuun haussa
sitä apurahaa, mutta jos se on myönnetty monivuotisena, niin sitten se kyseessä oleva rahasto on sinne korvamerkinnyt sitten niitä monivuotisia apurahoja sitten siellä seuraavana vuonna. Ja voidaan mennä eteenpäin. Kuten muissakin haussa tai lokakuun haussakin meillä on tällaisia erityiskohteita, ja kaikilla maakuntarahastoilla on yhteisiä erityiskohteita, tai kotiseututyö, eli tämmöisiin alueen paikalliskulttuuriin ja kulttuuriperintöhankkeisiin, ja sitten tällainen kärkihankeapuraha, joka myönnetään tällaisia tavanomaisia suurempien taiteen tai tieteen hankkeisiin. Ja se on tämmöinen vähintään 40 000 euroa kukin maakuntarahasto siihen niin sanotusti korvamerkitsee, ja joissakin maakuntarahastoissa se on myös suurempi. Ja tämä kärkihankeapuraha annetaan joko siinä yhtenä 40 tai useampana 10 tonnina, tai sitten niin, että vaikka esimerkiksi 20 000 euron kärkihankkeena. Ja näitä kotiseutu- ja kärkihankeapurahoja voivat hakea yksityiset henkilöt, työryhmät ja yhteisöt. Ja maakunnilla saattaa olla myös jotakin omia painotuskohteita tai erityiskohteita. Ja esimerkiksi tuolla Pohjois-Pohjanmaalla niin on nyt sitten hoitokunta tehnyt päätöksen, että tämä kärkihanke on tieteen apuraha, ja sitten taas Pohjois-Karjalassa kärkihankeapuraha on sitten taideapuraha, eli siellä kannattaa näissä mainituissa maakunnissa olla tarkkana. Ja entisiin vuosiin muutoksena on näissä meidän erityiskohteissa se, että taide kaikille apurahaa ei myönnetä tällaisena erityiskohteena, mutta vastaaviin hankkeisiin voi kyllä hakea apurahaa, mutta se sitten haetaan tavanomaisena työskentely- tai kuluapurahana. Ja tässä taisi ollakin mun osuuteni sitten. Kiitos hyvin perusteellisesta selvityksestä. Usein kysytään myöskin tuo liitteet ja lausunnot, että minkälaisia liitteitä tulee liittää ja keneltä kysytään lausunnoista. Arto, kerro. Kiitos Päivikki. Tuossa mun edellä jo kollegat kertoi tosi tärkeitä asioita tästä hakemisesta, ja nyt mennään vielä lähemmäs tätä konkretiaa, eli niitä kysymyksiä, mitkä askarruttavat meidän hakijoita. Ennen kuin mä puhun noista liitteistä ja lausunnoista, niin mä kuitenkin vielä täsmennän sitä, että niin kuin tuohon on kirjoitettu tuohon slaidiin, niin se työsuunnitelman tiivistelmä siinä hakemuslomakkeella, johon pystyy kirjoittamaan 2000 merkkiä, niin se on oikeastaan se hakemuksen keskeisin osa. Tätä multa kysytään aika usein, ja se on se, joka kaikkein tarkimmin luetaan, kun näitä hakemuksia arvioidaan, niin se on oikeastaan se elementti, johon kannattaa erityisesti hakijan panostaa. Mutta siinä on tosiaan 2000 merkin rajoite tuossa hakemuslomakkeen tiivistelmä työsuunnitelmaosuudessa. Sen lisäksi nykyään on pakollinen tällainen työsuunnitelma, liite, joka voi olla nykyisellään maksimissaan 6 sivua. Ja siinä on mahdollisuus sitten laveammin kuvata sitä oman hankkeen, tutkimustyön tai taiteellisen työn tai minkä tahansa hankkeen vaiheita ja tavoitteita. Ja se on tosiaan pakollinen liite, mutta se ei suinkaan tarkoita sitä, että kaikista mahdollisista hankkeesta syntyy 6 sivua tekstiä. Luontevasti se saattaa olla huomattavasti lyhyempi. Se voi olla ihan yhtä lyhyt ja napakka tuossa hakemuslomakkeessa kuin sitten siellä liitteessä. Eli ei kannata ottaa painetta noista maksimisivummääristä, mutta joissakin tapauksissa ne on tosiaan tarpeen tuollaiset aika kunnianhimoisetkin sivumäärät sen hankkeen ja idean esittelylle. Toinen tärkeä, aivan keskeinen liite on budjetti. Ja se tarvitaan tosiaan silloin, kun hakija hakee sitä kuluapurahaa. Pelkkään työskentelyapurahahakemukseen budjettia ei tarvitse laatia, mutta jos hakija tekee hakemuksen, jossa on yhdistelmä työskentelystä ja kuluapurahasta, silloin budjetti laaditaan nimenomaan tästä kuluosuudesta. Mennään sitten vaikka seuraavaan kuvaan. Ja tässä onkin yksinkertaistettu esimerkki tästä budjetista, eli tulo- ja menoarviosta, tästä pakollisesta liitteestä. Siinä on lähtökohtana se, että tulot ja menot merkitään aina tässä laskelmassa yhtä suuriksi. Toinen tällainen keskeinen elementti on se, että jos hakijalla on tiedossa muita rahoittajia siihen hankkeeseen, ne esitetään siinä selkeästi eriteltynä
ja sitten laitetaan se kulttuurirahastolta haettava apurahaosuus erikseen näkyviin. Ja tässä oikealla puolella kuvassa on tällainen aivan yksinkertaistettu esimerkki. Tässä hakija suunnittelee tällaista 4 000 euron budjetin hanketta, johon hän tavoittelee kulttuurirahastosta 2 500 euron apurahaosuutta. Hänellä on tiedossa muualta 1 500 euron osuus. Näistä muodostuu tämä tulopuoli, yhteensä 4 tonnia. Ja sitten siinä oikeanpuolimmaisessa sarakkeessa on hakija eritellyt menot, jotka päätyy myös samaan summaan. Eli budjettitasapainoon tulot on yhtä suuret kuin menot. Ja monestihan on niin, että hakijalla ei kenties ole niitä muita rahoituslähteitä tiedossa, vaan hän ajattelee kattavansa sen koko hankkeen budjetin kulttuurirahastosta. Sekin on aivan hyväksyttävää ja mahdollista, ei siinä mitään. Mutta jos on muita rahoituslähteitä tiedossa, niin ne tosiaankin laitetaan tällä tavalla tähän erittelyyn näkyviin. Ja sitten vielä painotan tässä kohtaa sitä, että tuossa vasemmalla keskimmäisessä tähdessä lukee niin, että jos rahoittajia on useita, esitetään selkeästi, mihin osuuksiin apurahaa haetaan kulttuurirahastosta. Se ei itse asiassa näy nyt tässä erittelyssä, mutta siellä hakemuslomakkeen apuraha budjettilehdellä on mahdollista esittää se, että mihinkä tämä tässä tapauksessa 2 500 euroa suunnitellaan käytettävän. Tämä on tärkeä pointti. Mennään eteenpäin. Kiitos. Muista liitteistä ja lausunnoista sen verran, että nämä pakolliset liitteet vaihtuvat aina sen mukaan, onko hakija hakemassa yksin, työryhmänä vai yhteisönä apurahaa. Eli kun lomakekin muokkautuu aina tämän tilanteen mukaan, mitä valintoja hakija tekee siellä avatessaan lomakkeen, niin pakolliset liitteetkin vaihtuu sen mukaan. Sen takia me ei nyt käydä tässä nopeassa infossa kaikkea mahdollista läpi. Viittaan apurahaohjeeseen ja siihen hakemuslomakkeeseen. Niistä molemmista löytyy tiedot siitä, mitkä on pakollisia liitteitä. Muun muassa yhteisöhakijan tulee liittää sinne viimeisen hyväksytty tilinpäätös. Ja nyt kun eletään tammikuuta, niin sanon senkin ääneen, että kovin monella yhteisöllä ei ole olemassa hyväksyttyä tilinpäätöstä viime vuodelta. Silloin käytetään toissavuotista vuoden 2023 tilinpäätöstä. Se on kovin tavanomaista tässä vaiheessa vuotta. Nämä pakolliset liitteet kannattaa tarkistaa hakuohjeesta ja lomakkeesta. Ja koska ilman pakollisia liitteitä tämä hakemus ei lähde liikkeelle, vaan se herjaa ja estää sen liikkeelle lähtemisen, niin liitteiden laatimiseen kannattaa tosiaan varata aikaa eikä jättää niitä ihan sinne viimeiselle päivälle, koska niissä saattaa mennä jonkun verran työtä ja aikaa, jotta ne on valmiita. Mennään sitten eteenpäin. Kiitos. Viimeiseksi mä kerron vielä näistä lausunnoista. Niistäkin tulee tosi paljon kysymyksiä rahastoon. Ensiksi se tärkein lausuntojen deadline eli takaraja on ihan sama kuin näillä hakemuksilla, eli 7. päivä helmikuuta kello 16 pitää myöskin hakemusten lausuntojen olla perillä. Niille ei ole jatkoaikaa. Ja lausunnoilla on monesti merkitystä näiden hakemusten arvioinnissa. Välttämätön eli pakollinen tämmöinen lausunto on joissakin tapauksissa, esimerkiksi väitöstutkimukseen kun haetaan apurahaa, niin silloin pitää ohjaajan lausunto liittää sinne, se on ihan velvoite. Samoin postdoc-hakemuksissa suositellaan, että senioritutkijan kollegan lausunto on siellä tukemassa sitä hakemusta. Ja joillakin taiteen aloilla myöskin on tällainen perinne, että esimerkiksi nuori taiteentekijä hankkii siihen hakemuksensa tueksi kokeneemman konkarin lausunnon, mutta ei tätä perinnettä kaikilla aloilla ole. Ja silloin, jos sellaista luontevaa lausunnon antajatahoa ei tule mieleen, niin aivan hyvin voi jättää tällaisen lausunnon pyytämättä ja liittämättä sinne. Mutta joillakin aloilla se on ikään kuin käytäntö ja se antaa lisää tietoa apurahoista päättäville siitä, että miten tähän hakemukseen tulisi suhtautua. Esimerkiksi monet nuoret muusikot, kun hakee apurahaa, niin hakee oman opettajansa tai konkarikollegan lausunnon tueksi sille hakemukselle. Sillä alalla olen ainakin huomannut, että se on aika vakiintunut käytäntö. Tämä lausunto jätetään
Kulttuurirahaston sivulla olevan lausunnonantajan verkkopalvelun kautta. Käytännössä se tapahtuu niin, että hakija näkee siellä hakemuslomakkeellaan tällaisen lausuntotunnuksen. Se on sellainen numero- tai kirjainsarja. Ja hakija toimittaa tämän tunnuksen sille henkilölle, jolta pyytää lausunnon hakemuksensa tueksi. Ja lausuja menee verkkopalveluun, SKR-verkkosivujen kautta tänne lausunnonantajien verkkopalveluun. Ja tämän tunnuksen avulla pystyy yhdistämään sen lausuntonsa siihen hakemukseen. Eli sillä tavalla nämä teknisesti yhdistetään. Tämä on se suositeltava tapa. Ja lausuntojen määrä on syytä pitää kohtuullisena. 1-2 lausuntoa on ihan hyvä määrä. 3 taitaa olla se virallinen maksimi, mutta jos 1 tai 2 päätyy, niin se yleensä kyllä riittää. Ja ihan lopuksi vielä sellainen pointti, että jos nyt jostain syystä sitä lausuntoa ei ole mahdollista lausujen antaa tämän verkkopalvelun kautta, niin vapaamuotoisen lausunnon pystyy hakija liittämään sinne PDF-muodossa sinne hakemuksensa liitteeksi viimeiseen hakuhetkeen mennessä sekin. Mutta tämä liitteestä ja lausunnoista ja lisää löytyy sieltä hakuohjeesta ja siitä SKR-hakulomakkeesta. Kiitos. Kiitos, Arto. Niin kuin kaikki tiedämme, niin Kulttuurirahasto ei anna palautetta päätöksistä, eikä päätöksistä voi myöskään valittaa. Osaatko kertoa, Susanna, vähän vinkkejä siitä, että minkälaiset asiat näissä hakemuksissa on tärkeitä ja mitä otetaan huomioon, kun niitä arvioidaan? Kiitos, Päivikki. Kuuluuko mun ääni? Ehkä se juuri ja juuri kantaa. Lähdetään ensin liikkeelle siitä, että nyt on hakemus jätetty ja sitten ruvetaan arvioimaan, että minkälaisella porukalla ja kuka ja ketkä tätä arviointia tekee. Anteeksi. Eli tämä arviointi on siinä mielessä tosi merkittävä vaihe, että tässähän nyt sitten ratkaistaan, että mitkä hakemukset hyväksytään ja mitkä sitten hylätään. Ja meillä jokaisessa maakunnassa on hoitokunta, joka on rakentunut sieltä alueilta, hyvin monipuolisesti edustaa sitä alueen kulttuuria, tiedettä ja taidetta. Ja tämä hoitokunta on se ensimmäinen, ja ehkä se voisi sanoa, että hoitokunta arvioi joka maakunnassa tämän hankemassan. Mutta me käytetään myös ulkopuolisia asiantuntijoita silloin, kun hoitokunnissa ei sitä omaa asiantuntemusta ole tarpeeksi. Käytämme myös naapurihoitokunnan ja naapurimaakunnan asiantuntijoita sitten ristiin tarvittaessa. Ja meitä ohjaa hyvin tarkat esteellisyysperiaatteet, eli siltä osin ei kannata olla huolissaan, että meillä on hyvin tarkat määritellyt rajat, että milloin voidaan olla mukana hankkeita määrittelemässä ja arvioimassa, ja luottamuksellisesti hoidetaan tätä. Se on ehkä semmoinen päivänselvä asia, mutta nostettiin sekin tähän nyt esille. Arto tuossa jo kertoikin, että tiivistelmä on ehkä semmoinen yksi tärkeä asiakirja ja dokumentti, minkä arvioija lukee. Ja jos mä vielä vähän niin kuin menen taaksepäin siitä arvioinnista, niin ylipäätään siinä hyvässä hakemuksessa, niin siinä on selkeästi kerrottu, että kuka on hakija, minkälaiseen hankkeeseen se hakemus kohdistuu, millainen merkitys tai vaikutus sillä on hankkeen etenemiselle tai alueelle, milloin mihinkin. Sitten se hakemus sisältää nämä tutkimussuunnitelmat ja tarvittavat liitteet, mitkä Arto tuossa kuvasikin. Ja ehkä niin kuin semmoinen muistutus siitä, että aika monelle hakijalle, moni hakija on aika syvällä siinä oman hakemuksensa sisällä. Niin muistakaa se, että kerrotte vähän enemmän. Teille itselle moni asia on päivän selvää, mutta arvioijalle ei välttämättä ole, että mieluummin kuvatkaa pikkusen laajemmin, että mitä tässä ollaan tekemässä, jotta arvioija pystyy sitten ymmärtämään sen hankkeen ja erityisesti ne tavoitteet. Ja arvioitsijat katsoo ensisijaisesti sitä, että onko hakijalla kykyä toteuttaa sitä hanketta, minkälainen laatu, onko hanke laadukas, onko se realistinen toteutettavissa, ja sitten, että siinä on kaikki tarvittavat liitteet ja lausunnot mukana. Voit Anna laittaa seuraavaksi.
Ja meidän päätösaikataulu on nyt tänä vuonna tämänlainen, eli viimeistään toukokuun puoliväliin mennessä kaikki maakunnat on saanut päätöksensä tehtyä niin vähän aikaisemminkin osa kerkeää, mutta viimeistään siihen toukokuun puoliväliin. Ja ne meidän päätökset tulee sähköpostitse. Ja nyt sitten nämä aikataulut, eli se apurahatyö ja kustannukset sen apurahan niin kuin toteuttamisesta voi syntyä 15. toukokuuta alkaen. Eli 15. päivä voi aloittaa sen työn ja apurahan voi nostaa 22. päivä toukokuuta. Ja sitten mennäänkin varmaan uudistuksiin. Kiitos Susanna. Tämä oli varmasti monelle sellainen tärkeä kohta, tämä arviointiin liittyvä asia. Sanoisin vielä tässä, että kannattaa katsoa, että se oma sähköposti on sitten siinä mallissa, että se pystyy ottamaan vastaan se päätössähköpostin. Se tulee meidän automaattisesta järjestelmistä tasan yhden kerran, ja että se ei ole minnekään suodattunut eikä se löydy roskapostista, niin ne kannattaa katsoa ne asiat kuntoon. Tässä on nyt esitysten aikana monta kertaa niin kuin välähtänyt tämmöisiä jotain niin kuin uudistuksia, esimerkiksi mitä Risto sanoi. Sä voit laittaa seuraavan kalvon, Anna. Esimerkiksi just viitataan hakuohjeisiin. Meillä joka vuosi aina tehdään tarkistuksia hakuohjeisiin. Ne kannattaa lukea, että vaikka se tuntuu semmoiselle sanahelinälle, että lue hakuohjeet, että kyllä tosiaan kannattaa tehdä. Ja tietysti tänä vuonna, kun meillä on vielä nämä kotisivut on siirtynyt uudelle alustalle, niin katsokaa vielä, että jos siellä on semmoisia niin kuin hyviä kohtia, joita te ette huomannut aikaisemmin, että nouseeko ne sieltä vielä paremmin esille. Oikeastaan se meidän voisi olla isoin uudistus, mikä tuli lokakuun haussa jo esille ja varmasti jo teille monelle tuttu, on se, että henkilöhakijat ja työryhmät voi tehdä vain yhden hakemuksen yhteen valitsemaan maakuntarahastoon. Tämä koskee nyt koko meidän maakuntarahastojärjestelmää, tämä yksi hakemus yhteen rahastoon. Ja tämä nyt nimenomaan koskee tätä päähakijaa, vastuuhakijaa. Et jos olet itsellesi tehnyt jo hakemuksen oman henkilökohtaiseen työhösi, sinä et voi hakea sinun työryhmällesi toista apurahaa vastuuhenkilönä. Silloin täytyy järjestää, että sinä olet sen työryhmän jäsen ja joku toinen, joka ei ole hakenut itselleen apurahaa, toimii tämän työryhmän vastuuhakijana. Tämä rajoitus ei koske nyt sitten yhteisöjä. Yhteisöt voivat tehdä useamman hakemuksen. Yhteisö voi hakea tiedetutuksi apurahaa ja yhteisö voi hakea maakuntarahastosta apurahaa toiselle hankkeelle. Niin kuin tuli jo esille, on ollut kysymyksiä, että missä teidän taidetta kaikille, erityiskohdet, eikö siihen myönnetä enää apurahaa. Taidetta kaikille sillä nimellä ei ole enää haettavana, mutta tähän toimintaan, tämän tyyppiseen toimintaan on aivan vapaasti haettavissa apurahoja. Suositeltavaa, että hakekaa ihmeessä. Tämä on siinä mielessä vielä oikein mukava juttu, että nyt ei ole mitään euromääräisiä rajoituksia, jos haette tämän tyyppiseen toimintaan. Jollekin tietylle katveessa olevalle ryhmälle haluatte järjestää kulttuuritapahtumaa, tiedettä, taidetta tai muuta, niin voitte hakea aivan tavanomaisia apurahoja. Ja mikä on ihan kiva uudistus, me ollaan lisätty hakuneuvontaa uusille kanaville. Ja nyt voisi varmaan Susanna vähän kertoa, että missä kanavilla toimitaan. Joo, meillähän on useita palvelukanavia, joista saa apua ja neuvoa tähän hakemuksen tekemiseen, mutta uutena kaverina, meillä tässä työkaverina on tämmöinen SKR-botti, joka on itse asiassa jo ennen hakuajan alkamista pyörinyt 247 ja koko ajan tuolla näkyy plingaavan, että samaan tahtiin kuin meidän vastaajat täällä live-lähetyksessä vastailee, niin botti touhua sitten tuolla meidän verkkosivuilla. Lisäksi huomisesta alkaen sitten meillä on iltapäivisin arkena 12-15 meidän oman porukan asiantuntijoista koottu chattitiimi, joka livenä sitten vastailee teidän kysymyksiinne. Sitten meillä on tuo tuttu apurahainfo@skr.fi, eli sähköpostiosoite, ja sitten joka maakuntarahaston henkilöstö vastaa eri kanaviin lähetettyihin kysymyksiin, että kyllä apua saa ja neuvoa siihen hakemuksen tekemiseen.
Kiitos Susanna. Ja kyllä tosiaan rohkaisen ja kehotan, että tuo chattitiimi on siellä tosiaan valmiina ja sieltä tulee nopeat vastaukset sitten suoriin kysymyksiin. Että kannattaa käyttää nyt tämä palvelu ottaa omakseen. Tässä oli meidän valmistellut puheenvuorot teille ja katsonpas kello. 5 minuuttia mentiin yli tavoiteajan, eli kello on nyt 15.40. Ja nyt sitten kysymykset ja vastaukset. Ja Mika on luvannut toimia meillä orkesterin johtajana sitten tässä osiossa. Oletko poiminut Mika sieltä jo Q&A-osiosta sellaisia kysymyksiä, jotka olisi hyvä vastata kaikille tässä yhtä aikaa ja ääneen? Joo, kiitos Päivikki. Näitähän riittää täällä ja kovaan kyytiin kirjoitetaan vastauksia. Mä poimin muutaman, itse asiassa 3 tähän ihan kärkeen nyt aluksi, mistä ajattelin, että on hyvä sanoa ehkä ääneen yhteisesti, kun nämä toistuu nämä kysymykset, ja yksi semmoinen aika tärkeäkin kysymys kuuluu, että milloin viime lokakuun haun tulokset julkaistaan, eli tieto niistä myönnetyistä ja myöntämättömistä apurahoista. 4. päivä tiistaina voi odottaa niistä tietoa, eli ensi viikon tiistai, jolloin sinne jää vielä 4 kokonaista päivää aikaa sitten jumpata hakemusta valmiiksi, jos kävisi niin, että se omalle aikeelle ei tulisi lokakuun hausta myöntöä. Mutta tärkeää on huomata se, että hakemustahan voi valmistella aika pitkälle. Ja varmasti sitten, jos näin on, niin jo varmaan löytyy sitten myös valmista materiaalia siihen. Eli ensi viikon tiistai, 4. päivä. Sitten kysytään aika paljon sitä, että mistä maakuntarahastosta sitten olisi parasta hakea. Ja niin kuin sanottu, se missä on syntynyt, missä asuu, missä työskentelee, mihin työ kohdistuu. Ja itse olen antanut vinkkinä, että tietysti aina hakemusta puoltaa se, että vaikka näistä millä tahansa yhdellä syyllä voi hakea, mutta mitä useampi toteutuu, niin sitä vahvempi se hakemus monesti sitten maakuntarahastossa on. Mutta pitää muistaa se, että meillä on 17 maakuntarahastoa, jolla on kullakin oma prosessi, omanlaisensa nimikkorahastot, omanlaisensa jakovara, ja sitä myötä sitten niin se jakoprofiili on erilainen. Eli kysymys kuuluu, että onko järkevämpää hakea sille, missä asuu vai missä asuu ja työskentelee vai siellä, missä on syntynyt, niin mä sanoisin näin, että jos syntymäpaikkakunnan maakuntarahastosta löytyisi jokin erityinen vaikkapa painopiste tai nimikkorahastoperuste, nimikkorahastot löytyy verkkosivuilta, niin voi kohdistaa hakemuksen sinne, mutta ehkä tyypillisesti se, missä se oma arki ja työskentely ja asuminen tapahtuu, niin on yleensä parempi paikka hakemukselle. Tähän samaan pakettiin kuuluu kysymys, korostavatko eri maakuntarahastot eri tavoin maakunnassa sijaitsevan syntymäkunnan tämän työskentelyn merkitystä valinnoissa. Tämä liittyy tuohon aikaisempaan, että kun meillä on 17 eri rahastoja, niissä tosiaan nämä nimikkorahastot ja se lahjoittajan tahto, joka ohjaa sitä myöntöä, niin tähän ei ole sitten myöntöjä ja jakoja, tähän ei ole yksiselitteistä vastausta, vaan joudutte itse pohtia siinä, kun hakemusta teette, lukemalla, jos on 2 vaihtoehtoista maakuntarahastoa, että kummassa maakuntarahastossa olisi A, nimikkorahastoja tai sen maakuntarahaston joitakin painopisteitä kyseisenä vuonna sellaiseen, mikä mätsäisi sinun aikeeseesi parhaiten, niin sitten kannattaa valita sellainen. Hieman monipolvinen, mutta vastaus kuitenkin. Tällaisia poimin tässä päällimmäisenä. Haluaako niin, saanko mä jatkaa? Joo. Mulle tuli hiukan mieleen vielä tuossa, kun luin kanssa vastauskysymyksiä, ja siellä aika usein toistui myös sellainen, että mihin te mieluiten myönnätte, ja saako tähän vai tuohon asiaan helpommin, niin mehän ei pystytä siihen oikeastaan vastaamaan, että se miten se jako tapahtuu, niin kun meillä on tullut hakemukset, niin sit ikään kuin ne laitetaan kiinnostavammat järjestykseen ja mieluiten rahoitettavat ja uutuutta olevat ja erilaiset hakemukset ja näin, niin se tavallaan se kokonaisuus vaikuttaa, eli sen takia me ei pystytä antamaan sellaista varsinaista vastausta, eikä myöskään sitä, että nyt tänä vuonna kannattaa hakea juuri tuosta maakunnasta, että sinne tulee vähän hakemuksia, koska sitten ne painottuu kaikki sinne, eli teidän täytyy itse niin tietää se, että mitä te haluatte tehdä ja uskoa se asia ja tehdä siitä mahdollisimman hyvä hakemus. Ja vielä yksi asia siitä hakemuksen tekemisestä, mikä tuossa näytti myös toistuvan, niin siellä vähän murehdittiin, että osaanko nyt laittaa tämän oikeaan
kategorian niin kuin aiheen mukaan tai jonkun budjettilaskelman oikein, niin maalaisjärkeä voi näissä käyttää, että ei ne sen takia hylkymme, että joku asia on väärin kirjattu, mutta se, että meidän niin kuin arvioitsijan pitää ymmärtää, mihin te olette hakenut ja mitä te olette hakenut, eli tehkää niin kuin mahdollisimman selkeä niin, että se lukija ymmärtää sen, niin se riittää kyllä tässä tapauksessa. Ja vielä lisäisin nyt tähän lokakuun hakuun liittyen, niin kuin Mika tuossa just sanoi, että kannattaa ihan hyvissä ajoin ryhtyä valmistelemaan nyt se tammikuun hakuun sitä hakemusta, kun tässä odottelee sitä lokakuun haun päätöstä. Jos päätös on kielteinen, niin ladatkaa kuitenkin kaikki tammikuun haussa tarvittavat liitteet mukaan. Usein on tullut kysymyksiä siitä, että voisitteko siirtää sieltä lokakuun hausta ystävällisesti kaikki lausunnot ja liitteet koskien tammikuun hakua. Sitä emme tee. Ne ovat kaksi ihan täysin eri hakua ja myöskään tietosuojasyistä näitä liitteitä eikä lausuntoja vaihdeta järjestelmästä toiseen. Eli kaikki lausunnot, kaikki liitteet, mitkä tarvitaan siihen hakemukseen, niin tulee olla valmiina sitten siinä tammikuun haussa myöskin. Ja oliko sitten panelisteille poimitaan vastauksia? Löytyisikö sieltä? Tai noita kysymyksiä? Laitas Päivi mikki päälle. Luulin, että oli pois. Niin vielä alleviivaan tosiaan, että nuo lausunnot, niin ne on hakemuskohtaisia, eli senkään vuoksi ei sieltä lokakuun hausta voi lausuntoja siirtää tammikuulle, koska siinä on se eri koodi, mistä tässä meidän valmistelussa osiossa oli, eli täytyy sen lausunnon hakijalle tai lausunnon tekijälle sitten sen tammikuun haun hakemuksen koodi lähettää. Voisin ehkä semmoisen tähän vielä jatkaa, että yksi kysymys, mikä tuossa toistuu, on se, että mitä ovat yhteisöt, minkälaisia eri yhteisöjä on. Niin siihen lukeutuu siis kaikki sellaiset yhteisöt, joilla on Y-tunnus, se on sieltä yhdistyksistä, osuuskunnista, erilaisiin yhtiömuotoihin, säätiöihin, jne. Voivat siis hakea. Poikkeuksen muodostaa julkisyhteisöt ja pysyvän julkisen rahoituksen piirissä olevat toimijat, jotka voivat hakea vain lyhytkestoisiin erillishankkeisiin. Näihin löytyy verkkosivuilta sitten kyllä hyvin hakuohje. Ja sitten vielä se, että toiminimiyrittäjä toimii sitten hakijana yksityishenkilön, tämä olisi yksi poikkeus. Mutta muuten kaikki ovat sitten niitä yhteisöjä, jotka hakevat sitten, kuten puheen aikaisemmin oli, sitä kuluapurahaa sitten hakiessa. Täällä on tekoälyä, meidän pikkubottia koskeva kysymys, että tekoäly sanoi yhtä ja joku toinen ohjeessa sanotaan toisten. Täytyy muistaa, että tekoäly on tekoäly, sillä on omat rajoitteensa. Jos syntyy vähänkin semmoinen tunne, että tämä nyt ei ehkä ihan ollut oikea vastaus, niin pyytäkää tekoälyä silloin linkittämään teidät sitten hakuohjeisiin. Hakuohjeet ovat aina ne, mitä noudatetaan ensisijaisesti. Mitäs täältä vielä, onko tullut poimintoja nyt täällä muuta, mikä on sattunut silmiin? Sopivia kysymyksiä. Täällä on ihan maakuntakohtaisia on täällä näitä kysymyksiä. On. Ja. Ehkä voisin Päivikki tähän nostaa vielä tämän kysymyksen näistä opintoihin liittyvästä rahoituksesta, niin perussääntöhän on se, että perusopintoihin, joita siis tarkoittavat ammattiopinnot, ammattikorkeakouluopinnot, yliopisto-opinnot, maisteritutkintoon saakka, ovat perusopintoja, joihin ei voi saada työskentelyapurahaa. Tietyissä tapauksissa lopputöihin ja graduihin voi saada kuluapurahaa, pientä kuluapurahaa, jos siinä lopputyössä, gradussa on jotakin poikkeuksellista kustannetta. Mutta muuten sitten, milloin voi hakea, puhutaan jatko-opinnoista, niin ne on sitten käytännössä väitöskirjaa tutkimukseen
ja väitöskirjan tekemiseen liittyviä apurahoja sitten, kun voi saada työskentelyapurahoja. Täällä on Joo, ja kysymys. täydennän vielä Mikan katsomaa faktaa sillä, että ne poikkeukset on kyllä tosi harvinaisia, että ei perusopintoihin ole ainakaan meidän maakuntarahastossa miesmuistiin kyllä myönnetty, vaikka se optio siellä säännöissä onkin. Eli Suomessa on olemassa muut rahoituskanavat sitten, opintotuet näitä varten, ja rahaston apurahalla ei lähdetä kilpailemaan taas sille kentälle. Näin se on juuri niin kuin Mika sanoi. Kyllä. Täällä on suora kysymys tiedetutuksi apurahasta, että onko jokin tietty haarukka, mihin tiedetutuksi kustannukset osallistujaa kohti, eli lasten ja nuorta kohti tulisi sijoittua. Toisin sanoen voisi ehkä kysyä, minkälaista vaikuttavuutta haetaan. Me emme ole asettaneet näille kustannuksille mitään tiettyä haarukkaa. Toki ymmärrämme, että jos on tämmöinen pieni ryhmä, joka on joku hyvin erikoistyyppinen toiminta, niin saattaa olla kalliimpi tämä kustannus. Mutta jos sen pystyy ilmoittamaan, niin hyvä, mutta se ei ole mikään semmoinen tekijä, joka esimerkiksi rajaisi teidän hakemuksen pois sieltä toteutumiskelvottomana. Jos pystytte sanomaan hyvä, jos ette, niin fine. Aika monta kysymystä on koskien juuri tätä, että mistä maakunnasta haen. Asun siellä, toimin täällä, opiskelen siellä. Niin tähän varmaan se vastaus on, että se valinta sitten täytyy itse tehdä. Että hyvin monestihan soitetaan ja kysytään, että sano sinä, että mistä mä haen. Kyllä se päätös on sen hakijan. Mutta kannattaa esimerkiksi katsoa, että jos on sopiva nimikkorahasto jossain maakunnassa, johon sovellutte hakijaksi, niin voi olla, että silloin teidän mahdollisuudet juuri siitä maakuntarahastosta on hieman paremmat. Mun mielestä tuolla kysymyspalstalla toistuu myös aika usein tavallaan se, että siellä kysytään esimerkiksi, että yhdistys on hakijana, se on rekisteröity Helsinkiin, mutta toiminta kohdistuu maakuntaan, ja että voidaanko me ollenkaan hakea, niin ehkä niin sen yleisen vinkin haluan vielä sanoa, että älkää yrittäkö lukea sieltä rivien välistä mitään, mitä sinne ei ole kirjoitettu. Että jos siellä lukee, että jos se niin kuin jollakin tavalla vaikuttaa ja kohdistuu siihen maakuntaan, niin silloin sieltä voi hakea. Eli sellaista turhaa kainostelua ei kannata miettiä, että kyllä nyt varmaan tarkoittaa jotain muuta, mutta jos ei siellä lue, niin ei sitten. Mä voisin myös tähän jatkaa Uudenmaan päällikkönä tai työntekijänä myös, että pisti silmään juuri, varmaan saattoi olla sama kysymyskin, että yhteisönä haetaan, niin voiko hakea muualta, kun on Helsingissä rekisteröity yhteisö. Jos työntekijät on syntynyt jonkun maakunnan alueella, niin silloin ei, koska siinä on kuitenkin kysymys yhteisöstä hakijana, mutta jos se kohdistuu sinne maakuntaan se toiminta, niin siinä tapauksessa kyllä. Mutta se, että on syntynyt, niin silloin täytyy olla sitten yksi niin kuin henkilöhakijana tai sitten työryhmässä. Kyllä. Lausunnon pituudesta oli myös kysymys. Jos lausunnonantaja antaa siellä palvelussa lausuntonsa, niin siellä on valmis pohja, johon siellä on rastiruutuun paikkoja ja sitten muutamia vapaakenttiä, jossa voi lyhyesti kertoa sitten tämä lausuntonsa. Jos vapaamuotoisesti antaa lausuntonsa, niin silloin se lausunnonantaja itse määrittelee tämän lausunnon pituuden. Sattuuko silmään muuta, joka toistuisi esimerkiksi, tai joku semmoinen erityinen kysymys? Täällä on muuten, miten tänä vuonna suhtaudutaan yliopistossa tehtävään tutkimukseen, onko yliopiston kuluille rajoitettu prosenttimäärä? Nythän meillä ei ole enää sitä sopimusta voimassa, niin jos on ihan työskentelyapurahasta kysymys, niin silloin sopii jokainen tutkija sopii sen yliopistonsa kanssa näistä, millä osuudella sitten on tämä yleiskustannuslisä sitten, onko sitä olemassa vai onko mahdollista, että he ovat siellä ihan vapaana toimijana tutkijoina sitten
Mutta hankkeissa on sitten, oliko se, korjatkaa kollegat, 15% oli se yleiskustannusosuus, mikä on hyväksyttävä siellä muista kuin näistä työskentelykuluista. Ja tämä löytyy Juuri näin, siinä on joo, just näin. Se löytyy myöskin hakuohjeista tämä prosenttimäärä. Sitten mä huomasin, täällä on myös kysymys tästä monivuotisista. Kysytään, että suositaanko niitä, niin siihen voisi vastata, että me kyllä mielellään näitä pitkiä apurahoja juuri, että kokovuotisia ja myös monivuotisia suositaan sen vuoksi, että ajatus on niin, että kun me myönnetään apurahaa, niin sillä saisi tehtyä se, mitä on suunniteltu tehtäväksi. Että missään tapauksessa emme lähde leikkaamaan apurahoja sen vuoksi, että saisimme useamman pääluvun niihin apurahan saajiin. Mutta Päiviä täydentäen kuitenkin sanon sen faktan, että monessa pienessä maakuntarahastossa jakovara on sen verran rajallinen, että käytännössä monivuotisia esimerkiksi Päijät-Hämeessä ei ole koskaan myönnetty. Että tässä niin kuin hyvä tavoite ja käytännön realiteetit törmää toisiinsa. Saa tehdä monivuotisen hakemuksen, mutta hyvä valistunut veikkaus on, että voi saada enintään kokovuotisen meidän rahastosta. Kyllä. Ja vielä 4 minuuttia aikaa on vastata kysymyksiin. Jos hakee taiteen työskentelyapurahaa, mutta hanke toteutuu yhteistyössä, onko yhteisöltä hyvä olla suunnitelusta yhteistyöstä lausunto? Joo, se ei ollenkaan hullumpi ole tukemaan sitä. Se tekee niin kuin sen hyvin todelliseksi tämän hankkeen, kun on jo olemassa tämmöinen lausunto yhteisöstä, joka on valmis sitoutumaan tämmöiseen yhteistoimintaan. Muutenkin, jos on yhteisöjä, jotka on tekemässä kimpassa jonkun hankkeen, niin silloin heidän täytyy valita sellainen yksi päävastuullinen, jonka nimissä hakemus tehdään, koska yhteisöt ei voi muodostaa työryhmää toisin kuin yksilöt. Niin silloin tällaisen hakemuksen liitteeksi voi hyvin laittaa niiltä muilta tällaiset sitoumuspaperit, johon Päivikki just viittasi. Tämä on monissa tapauksissa lisää sen hakemuksen uskottavuutta. Juuri näin. Oliko Mika sulla täydennys? Joo, sitten ei ollut oikeastaan täydennystä, vaan jo eri asiasta. Yhteisöihin liittyen kysyttiin, että voiko hakea EU-hankkeeseen osarahoitusta, eli yksityistä rahoitusosuutta. Kyllä voi, ja on esimerkkiä myös, että on myönnetty. Siinähän kulttuurirahaston rahoitus kohdistuu vipuamaan sitten muuta rahaa, ja niin silloin kun siinä vaan hakuajat ja prosessit mätsää, niin kyllä kannattaa hakea. Ja tuohon voisin jatkaa vielä, että se kulttuurirahaston mahdollisesti myöntämä rahoitus on sitä yksityistä rahoitusosuutta, että ei syö sitä julkista kiinni. Kyllä. Ja sitten varmaan muistutuksena myös, että jos sattuu niin, että tällä aikaa kun sitten hakemuksia käsitellään, niin saatte jotain muita rahoituspäätöksiä samaan tarkoitukseen, niin muistakaa ilmoittaa siitä sitten rahastolle. Se on itse asiassa tosi tärkeä asia. Kun lähetätte hakemuksen ja siellä viimeisellä sivulla on se sitoumus, ja kun laitatte sen ruksin, niin te sitoudutte noudattamaan kulttuurirahaston ohjeita ja linjauksia. Eli se on vähän niin kuin semmoinen sopimus teidän ja kulttuurirahaston välillä. Niin ilmoittakaa, kun teidän muu rahoitus varmistuu. Maksimillaan 1 kysymykselle on aikaa, minuutti. Nouseeko sieltä jotain? Jotain nyt heti. Sen voin oikeastaan itse asiassa nyt tähän sanoa, että silloin kun haku onnistuu hyvin, ei ole mitään pulmia ja kello tulee 16, 7. päivä helmikuuta, niin haku sulkeutuu ja se sulkeutuu ihan oikeasti. Eli silloin ei kannata sitten enää laittaa sähköpostia, että syystä tai toisesta lausunnonantajani ei lähettänyt lausuntoa, lähetän se tässä nyt teille sähköpostissa liitettäväksi tähän hakemukseeni, tai sitten tässä on minun PDF-hakemukseni, että otattehan sen käsittelyyn mukaan.
valitettavasti se, mikä on myöhässä, niin se on myöhässä, että tässä asiassa Armo ei valitettavasti käynyt ollenkaan oikeudessa tässä tapauksessa. Sitten me toivotamme tervetulleeksi siihen seuraavaan hakuun. Et olkaa ajoissa, että kannattaa ihan sitä viimeistä minuuttia välttää. Mutta kello on 16. Siellä varmaan, onko siellä kiihkeästi vielä, vastataanko siellä chatin puolella vai rupeako olemaan vastaukset kirjoitettu? Haluatteko tulla kasvoillanne näkyviin chattiryhmä? No mä voisin tässä vielä tällainen, tuolla nyt oli, jos ei valmistu apurahakaudella, niin että jos saatte sen apurahan, niin se ei tarvitse sitten se välttämättä siinä just suunnitellussa ajassa, jos teillä jotenkin tilanne muuttuu. Että meillähän on sääntö, että ensimmäinen erä siitä apurahasta tulee nostaa 3 vuoden sisällä myönnöstä. Eli siinä mielessä ei ole sitten hätää. Mutta mielellään toivotaan, että suunnitelman mukaan se työ edistyisi. Varmaan niin apurahan saajatkin tekevät. Lämmin kiitos teille kaikille siellä ruutujen toisella puolella. On ollut tosi ilo taas teidän kanssa olla ja toivotamme teille onnea ja menestystä hakuun sitten. Ja muistakaa, pitäkää ne postilaatikot siellä tyhjänä, että saatte sitten vastaukset toukokuun puoleen väliin mennessä, kuinka haku on sujunut. Sitten ei muuta kuin onnea matkaan. Moi moi! Onnea ja moi moi! Heippa! Moikka!